Tuo ammutaan ihan selvästi. Niin ammutaan. Vai ampuuks sinä noit, mitkä on tuolla mökillä? Varmaan niitä. Luoti osu ainakin ihan vieressä. Eikö se lees korva ohi, se osuu tonne puuhun tonne, missä noin jo. Mä päin suhaatti vaan. Huomat. Vittua se jotain hakkeri. Niin se olisi nyt jo amputin vittu, se ampuu tuolta takaa jostain kukkulaa. Hyy saatana. Yks nyt pyörii ihan tossa ees. Ja ne on kaikki neljä. Ja nyt se vittu, että tulee zombi takana, niin tapa kaikki. Kun te parveilee tosta vieressä, kun joku ampuu, niin ne pitää tonne vuorelle. Mutta se siksi no on ampunut tuolla latoja 100 jätkää tuolla. Ne on käy oikein freshpalmeen tuossa yhä rauta ja käy ampuu sinne porukka. Missä toi? Häh? Svetkos? Aa. Regulari. Kunnistais tietä missä toinen pomman joi. Kyllä tää kaks on pitkä. Joo. User left your channel. Pitäisikö vaan mennä ja ampuu ne vittu? Sinne vaan. Vittu kun tässä ei ole 10 paukkua tässä satana äskeessä. En mä saa nyt kaikkia 4 hengitystä. Vittu, mä haluu yhden jätkän noista. Vittu, jos tuolla olisi snipat vaan kalliota. Vittu, mä lähden tuolla.
Äänellä on kunnon houkutukset tuo latas. Niin jo. Vittu kun sydän hakkaa miljoonaa. Joo. Niitä ammutaan jostain. Friendly. Vaksaa vahvaa. Jokuhan vittu auttaa mua nagan tietoa pystyä. Joo. Vittua! Mikä toi oli? Se on MP5. Siellä on kuin muijakin.
respawnin hakea. Varmaan omalta ruumilta kyllä. Onko se ollut vaikka tuon tai? Missä taas nipaa pitää? Mistä tuot se ampuu? Mä et. Huuda heti, jos näet jotain, minkä ohi mä menin. Vaikea sanoa, että se on joku 15-20 sekkaa viivettä. Niin, mutta näet sä silti, jos menee jotain. Niin. Vittu tuo ajoa se. Se tuo Trespa. Vittu mikä meininki täällä on vittu. Mä otan vittu ybernyytti sinne ja tajutunut maalia. Joo, saman puun juurella koko ajan. Mut kato, mulla on hyvät kamoflaset. Sininen kypärä kaikkea vittu. Mutta mä muuten hyvä vittu päästä. Tajusin just itekin. Hyvä, toi sun kypärä siinä puussa. Ei vittu. Kiva, kun alkoi oma puhelin. User joined your channel. Hyvää päivää. Vittu mua ärsyttää, kun tää ei näytä. Hyvää päivää. Se on luotettu satelli. Moro. User in your channel timed out. Tuossa ihan tässä lähestyessä kuuluu koko ajan.
User joined your channel. No niin. Millä vittu Mokkulalla saat netissä? Kuka? Mokkulallapa hyvinkin. Jaa, jaa. Katkeilee vähän väliin. Joo, kun mulla on varet päällä samalla. Pyrittää mennä. Missä sinä otettiin? Ei tuolla oikein nää mitään enää. Menee niin tummaks. Vittu on lähti kaksi jättää eteen. Kolme. Neljä jättää. Mennään niistä perään. Haluatteko te nähdä mikä oli tää? Kattokaa näitä jättää, voi vittu. Tätä yksi jää lukustaa tähän. Seuraava. Vittu näkikseni. Ei. You're dead. Oh my god. How many I killed? Like three or four guys? Before you saw me? How many guys I did kill before you saw me, man? Oh man, you're good. I killed like four or five guys. What? Oh. I'm coming back for you all, bitches! Who were you? Oh, we're nigger! Hey! But what fuck at you all, motherfuckers! You run like a rabbit! Evo, well, the nine mil, right now. Yep, moving ammo, right here. Need Mosin. Any AK? That's not the ammo I want. Mosin and M4, what do you need? What are you looking for? Pittu, siellä on jotain pentuja.